Moro! Miten menee? Eli tänään on vuorossa, tätä on paljon pyydetty, pränkkivinkkejä 2. Eli jos et ole nähnyt ykkösosaa, niin tämän sarjan ideana on se, että mä kerron teille hyviä sellaisia pieniä käytännön pränkkejä, mitä te voitte vaikka tehdä äitille tai isälle tai kavereille tai jollekin. Sellaisia, mitkä oikeastaan pystyy tekemään kukaan vaan pienellä rekvisiitalla. Tällä kertaa meillä on sellainen yksi prankki, joka ei vaadi oikeastaan yhtään mitään. Ja sitten meillä on 2, jotka vaatii vähän enemmän. Ja koska te niin kovasti toivoitte, niin mä tein yhden näistä prankkeista Miisalle myös. Eiköhän mennä prankkeihin. Tätä ensimmäistä prankkia varten sä tarvit hiusvahaa tai geeliä tai jotain muuta sellaista aika läpinäkyvää, mutta limasta. Eli tää on niinkin simppeli, että sä kutsut jonkun sun luo kylään, tai vaikka teet vanhemmillisikin voit tehdä, mutta kavereille tää on ehkä parempi, että sä kutsut jonkun kylää ja sitten satat tätä vahaa ihan reilusti ja levität niinku sun käteen vaikka tätä niinku ihan kunnolla. Niin, ja sit meet sille silleen high five, niin sit kun se lätkäsee, niin sit se on ihan limane, eikä se ei niinku hiffaa miksi. Sit sä voit perus heittää siihen jotain empessykäsiä tyyppistä. Toinen vaihtoehto on laittaa esimerkiksi ovenkahvaan sinne alle tätä, ja sit se on, no se on aina ikävää, kun käet menee ihan tahmaseksi. Eli tää oli tällainen tosi simppeli. No niin, tää seuraava pränkki on sellainen, mihin sä tarvit vähän enemmän. Sä tarvit tähän huulirasvan ja voita. Satat sen huulirasvapuikon, otat sieltä irti sen varsinaisen sisustan, otat sen rasvan sieltä ja pois, ja laitat tilalle sitä voita. Puserat vaan siitä läpi, niin et siitä jää köntti. Sä voit tehdä tän joko, sanotaan vaikka siskon tai tyttöystävän huulirasvalle, tai sitten sä voit, jos sä tunnet paljon sellaisia ihmisiä, jotka pyytää aina, että onko sulla huulirasvaa, niin annat sille. Ja sit siinä on sellainen kiva pieni yllätys. Sitten on vielä tää yksi pränkki, minkä mä tein Miisalle. Tähän sä tarvit tyhjän kokispullon, spraittia, soijakastiketta. Mä kaadan tota spraittia tonne tyhjään kokispulloon, ja suunnilleen joku 2/3 on sitä spraittia, 1/3 on sitä soijakastiketta. Ja kannattaa olla joku normikokis, niin sä osaat verrata, että kuin lähellä oikeeta Coca-Colaa se on. Ja sit kun se väri on oikee, sit sun vaan pitää saada se uhri juomaan sitä. Se on ihan hirveen makuusta. Kerroin Miisalle, että kun me ollaan lähdössä sinne jenkkeihin, niin mä haluan kuvata intron kotona siihen. Ja mä sanoin, että siihen liittyy kokis, että mä haluan sitten, kun mä oon jenkeissä myös, niin tehdä sellaisen kokiksen juontijutu. Niin sit se oli vaan sillä lailla, että okei, whatever. Ja sit me kuvattiin se, ja tässä tulee reaktio. Olkaa hyvä. Mä lähdetään jenkkeihin! No ole! No niin. Mitä ihmettä tää on? Oh, what the hell? Oliks tää joku pränkki? It's a prank! Hii, että kauhee! Oh, nyt jäi traumat, mä en juo enää ikinä kokista. Oliks hyvä? No niin, eli siinä oli se. Reaktio ei ollut ihan täydellinen, sanoisinko, koska se ei ottanut niin iso hörppy kuin mä olisin toivonut. Ehkä parempi tapa saada toinen ottaa iso hörppy, niin sanoa vaikka, että juoan kilpaa kokista tai jotain vastaavaa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Kerro, mitä sä tykkäsit tästä. Haluatko lisää näitä pränkkivinkkejä? Kerro, jos sä teet näitä ja kerro, miten kävi. Moro!